Kehoskannaus. Siirrä huomiosi hengittämisen tunteeseen vatsasi alueella. Huomaa miltä tuntuu, kun vatsa nousee sisäänhengityksen aikana ja laskee uloshengityksen aikana. Harjoituksen aikana mielesi saattaa lähteä vaeltelemaan toistuvasti. Missä tahansa kohtaa huomaat, että mielesi on lähtenyt vaeltelemaan. Totea vain se ja siirrä huomiosi takaisin lempeästi siihen kohtaan kehoa, mihin kulloinkin keskitymme. Ja tällä hetkellä hengittämisen tunteeseen vatsan alueella. Huomioi miltä tuntuu, kun vatsa nousee sisään hengittäessä ja laskee ulos hengittäessä. Sieltä voit siirtää huomiosi rintakehän alueelle ja hengittämisen tunteeseen rintakehän alueella. Huomioi, miten rintakehä liikkuu sisään hengittäessä ja ulos hengittäessä. Voit antaa liikkeen olla sellaista kuin se on. Mutta jos huomaat hengityksen tai liikkeen välillä muuttuvan, voit vain todeta sen ja antaa sen muuttua. Voit vain huomioida tuntemukset ja liikkeen sellaisina kuin ne nyt on tässä hetkessä. Sieltä voit siirtää huomiosi sierainten alueelle ja hengittämisen tunteeseen sierainten alueella. Huomioi miltä tuntuu, kun ilmavirta tulee sisään hengityksen aikana ja ulos hengityksen aikana. Ilmavirta tulee sisään hengittäessä ja ulos hengittäessä. Sieltä voit siirtää huomiosi kehon tuntemuksiin ja ensin päälain ja takaraivon alueen tuntemuksiin. Tuntemusten ei tarvitse olla mitään ihmeellistä. Se voi olla paineen tai kihelmöinnin tunnetta tai vaatteen tunnetta iholla. Mitä tuntemuksia huomaat päälain ja takaraivon alueilla? Sieltä voit siirtää huomiosi kasvojen alueelle ja ensin otsan ja silmien alueen tuntemuksia huomioimaan. Mitään ei tarvitse muuttaa, mutta jos jokin muuttuu, kun kiinnität siihen huomiota, niin voit vain todeta sen ja antaa muuttua. Sieltä voit siirtää huomiosi poskien ja nenän alueen tuntemuksiin. Ajatuksesi saattavat lähteä
harhailemaan toistuvasti. Missä tahansa kohtaa huomaat, että ajatukset lähtevät harhailemaan. Voit vain todeta sen, että nyt ajatukset lähtivät harhailemaan. Se on meidän mielen tapamme toimia ja palauttaa huomiosi takaisin lempeästi kehon tuntemuksiin ja tällä hetkellä poskien ja nenän alueen tuntemuksia huomioiden. Sieltä voit siirtää huomiosi suun ja leuan alueen tuntemuksiin. Kaulan ja niskan alueen tuntemuksiin. Hartioiden ja olkapäiden alueen tuntemuksiin. Voit vain todeta tuntemukset sellaisena kuin ne nyt ovat. Mitään ei tarvitse muuttaa tai analysoida, mistä ne johtuvat. Ne voi vain todeta. Sieltä voit siirtää huomiosi olkavarsien alueen tuntemuksiin. Kyynärpäiden ja kyynärtaipeiden. Kyynärvarsien. Ranteiden. Kämmen selkien. Kämmenien. Ja sormien alueen tuntemuksiin. Halutessasi voit hieman heilutella sormia. Tai painaa niillä kevyesti, kun huomioitte sormen kerrallaan. Tai kaikkia sormia samanaikaisesti. Sieltä voit siirtää huomiosi takaisin hartioiden ja olkapäiden alueen tuntemuksiin. Sen jälkeen voit siirtyä huomioimaan yläselän ja lapaluiden alueen tuntemuksia. Ja keskiselän alueen tuntemuksia. Ja alaselän alueen tuntemuksia. Siirtyen kohti takapuolen alueen tuntemuksia. Ja koko lantion alueen tuntemuksiin. Sieltä voit siirtää huomion etu- ja takareisien alueen tuntemuksiin. Polvien ja polvitaipeiden alueelle. Säärten
ja pohkeiden alueen tuntemuksiin. Nilkkojen, jalkapöytien, kantapäiden, ja jalkapohjien alueen tuntemuksia huomioiden. Sieltä voit siirtyä huomioimaan vielä varpaiden aluetta. Halutessasi voit hieman heilutella varpaita. Sieltä voit siirtää huomiosi vielä koko kehoosi. Voit huomioida niitä kohtia kehossasi, jotka koskettavat alustaa tai istuinta. Voit huomioida joko kehon ääriviivoja tai käydä kehon osan kerrallaan, joka koskettaa alustaa tai istuinta. Sieltä voit siirtää huomiosi takaisin hengittämisen tunteeseen sierainten alueella. Huomioi, miltä tuntuu, kun ilmavirta tulee sisäänhengityksen aikana ja uloshengityksen aikana. Siirtyen kohti rintakehän aluetta. Huomioiden rintakehän liikettä hengityksen tahdissa. Kun rintakehä liikkuu sisään- ja uloshengityksen tahdissa. Sieltä voit vielä siirtää huomiosi vatsan alueelle ja hengittämisen tunteeseen. Huomioi, miltä tuntuu, kun sisään hengittäessä vatsa nousee ja ulos hengittäessä laskee. Omaan tahtiin voit päättää harjoituksen. Halutessasi voit hieman pyöritellä nilkkoja ja ranteita tai venytellä. Kiitos mindfulness-hetkestä. Voit katsoa myös muut harjoitukseni, joita löytyy useampi erilainen.